sat huonona, no, toi mitä elokuvassa, mutta vähintään yksi huonoinen kohtaus. 180 asteen käännöksen. Näin, ja sitten sieltä tulee toinenkin ajoneuvoareena. Nyt tehdään kahdella autolla samanaikaisesti. Siinä on Svenja, nyt myös Neslari voi astua. Toinen toisesta päästä ja käännökset tässä keskellä. Yes. Uudistaan Sperre ja Sani. Sitten vielä keulat vastakkain käännös. Noin. Enemmän vielä sekaisin. Pyörii kuule vieläkin silmät kuin helma pörissä. On sulla ees ajokortti, ei sulla kuin kirjastokortti. On mulla se viime talvinen joulukortti. Sekin meni varhaksi, joo. Joo. Kyllä. Hei, nyt tuli semmonen Pörje Special 1. Pörje Special, mikä se on semmonen? Number one. Se on semmonen, mitä kukaan muu ei nähnyt livenä, paitsi mä. Taskuun parkkeeraus vastakkaisesta suunnasta Rottweilerin reunaan. Rottweilerin reunaan. Kyllä, hervana se vedetään Rottweilerin reunaan. Haluatteko nähdä? Haluatko se nähdä semmoisen parkkeerauksen? Haluatko? Okei. Okay. Siellä päin, kun mä en kuulu mitään. Yeah. Kyllähän se nähtävä. Onko noin kovasti kehu? Hei, tuollahan on tehty tämän väli valmiiksi. Tuolta vauhtia, päädystä ja sen jälkeen taskuparkkiin kässäri käännöksellä noitten autojen väliin. Se on nyt Pörjen tarkoitus. Mahtuuko sinne muutenkaan vielä olla? Kyllä sä sinne sovita lähetäjälle. Oho. Kato. Oho. Vähän rakkisti tulee tähän näin, mutta... No aika noin. Pieni. Onko tarpeeksi lähellä? On, mutta kyllä mä uskon, että Pörjä sinne sopii. Oho. Toivotaan niin. Okei. Okay.